No joo, taitaa olla porukasta suurin piirtein kasassa, niin voidaan varmaan aloittaa opastettua kierrosta. Eli tervetuloa Vakoilumuseoon. Minun nimi on Jari Hoska ja tosiaan toimin teidän oppaana. Ja tehän olette aika harvinaisessa paikassa, nimittäin meidän tietojen mukaan maailmasta löytyy vain kaksi julkisesti avoinna olevaa vakoilua käsittelevää erikoismuseota. Ja se toinen löytyy sitten Washingtonista, jossa on jo 3 vuotta toiminut myöskin yksityinen museo. Tämä Tampereen museo on perustettu vuonna 1998 ja on muutaman kerran muutettukin historian aikana. Näihin nykyisiin tiloihin tultiin viime vuonna syyskuussa. Ja jos joku ihmettelee, että minkä takia paikka on olemassa, niin lyhykäinen peruste on se, että vakoilulla on hyvinkin pitkät perinteet ilmiöinä. Ja tälläkin hetkellä se tapahtuu oikeastaan yhteiskunnan vähän joka osa-alueella. Ja koska vakoilussa yksittäiset henkilötkin pystyy vaikuttamaan aika maailman historiaa väittämällään tiedolla, niin näistä syistä muun muassa museoista perustettiin. Ja täällä näyttelyssähän me tarkastellaan aihetta enimmäkseen yksittäisten vakojen kautta, ettei tulee tässä kierroksenkin aikana ainakin jossain määrin tutuksi tunnetuimpia hahmoja, muutamia sellaisia vuosien varjolta. Ja samoin täältä löytyy sitten monia mini-osastoja, eli bokseja, jotka sitten esittelee jotain vakoulun välineistöä, menetelmää tai muuta merkittävää aihepiiriä. Mutta oikeastaan sen pitemmittä alkujorinoita, niin siirrytään asiaan. Vakoilussa on pitkälti kyse tietenkin tiedon hankkimisesta, ei tietoon valtaa, kuten tiedämme, olipa se sitten taloudellista, poliittista, sotilaallista, minkälaista tahansa. Ja tässä keskellä näette salakuunteluosaston, josta löytyy erilaisia tapoja salakuunnella. Tässä ensimmäisessä viitreissä näette muun muassa klassisen tavan kylmän sodan ajalta, jolloin esimerkiksi lankapuhelimeen hyvinkin usein piilotettiin salakuuntelun lähettiin, ei näin vakoilukielellä lutikka. Ja jos tältä puolelta nimenomaan kurkkaatte sinne harmaan puolelle sisälle, niin sieltä näkyy tuommoinen musta möykky, joka nimenomaan on tämä lutikka. Ja siellä tosiaan on siis radion lähetö, joka lähti signaaleja vaikka vasta talon ulkopuolelle vaan autoon tai viereiseen rakennukseen, kuinka vaan. Tämä meidän lutikan tekee mielenkiintoiseksi se seikkaa, että se on kytketty legendaarisen tanskalaisen natsivakoojan Thorolf Kyrren kytkentäkaavion mukaan. Kyrrehän täällä Suomessa vaikutti muun muassa toisen maailmansodan aikana pitkiäkin aikoja ja vakoili lähetti tietenkin natseille, mutta teki myös yhteistyötä Suomenkin viranomaisten kanssa. Ja Kyrrehän muun muassa laittoi mikrofonit aikoinaan Valpon selleihin. Ja tähän liittyy jo mielenkiintoinen tapahtuma, niin tästä myöhemmin kun punainen Valpo nousi Suomessa valtaan, niin Kyrre oli aika haluttua tavaraa. Ja Kyrre kun vangittiin, näitä laitettiin samoihin selleihin, jotka olisi itse laittanut täyteen radiotekniikkaa. Ja näillä laitteilla mies pystyi sitten myöhemmin ottamaan yhteyden ulkomaailmaan järjestämään Valpon etsivien avulla oman pakonsa. Ja myöhemmin Kyrre sitten osallistui muun muassa mainekkaan U2-vakoilukoneen kehittämiseen Islannissa ja näitä murattiin sitten loppujen lopuksi aika hämärissä olosuhteissa Kööpenhaminassa 1960. No, tässä keskeltä löytyy sitten myös yritysvakoilussa käytettyjä radiolähettimiä, muun muassa korkeassa vitriinissä näette pari esimerkkiä niistä. Siinä on Keski-Euroopassa etenkin 70-luvulla käytettyjä kätevyä radiolähettimiä, jotka on naamioitu tuhkakupiksi ja pöytäsytyttimeksi. Ja yritysvakoiluhan on tänä päivänä tietenkin yksi vakoilu kaikkein keskeisimmistä muodoista. Paitsi yritykset vakoilee toisiaan systemaattisesti, niin se on myös valtiotasolla tapahtuvaa toimintaa. Ja aikoinaan kun saatiin nämä laitteet hankittua, niin suorastaan pakko kokeilla, että kuinka ne toimii. Jotenkin tuhkakuppia kokeiltiin ja mukavasti tietoja lähetti eteenpäin. No, sitä vierestä viitriinistä löytyy sitten muun muassa Yhdysvaltojen keskustiedustelupalvelun CIA:n käytössä ollut laite. Siinä on rannekelloksi naamioitu kuuntelulaite, joka voitiin yhdistää vaikka radiolähettimeen tai nauhuriin. Ja nimenomaan 60-luvun alussa tämän kaltaista tekniikkaa käytettiin. Ikävä kyllä tohon aikaan ei vielä kello saatu samaan pakettiin, eli piti olla sitten varmaan toinen kello toisessa ranteessa, jos mikäli meidän tosiaan ajastakin olla tietoinen. Ja siinä vieressä näette sitten suomalaisten tiedusteluviranomaisten käytössä olleen saksalaisvalmisteisen taskumagnetofonin, johon voitiin muun muassa tämän kaltainen kuuntelulaitekin yhdistää toi rannekello siis, ja tosiaan tässä ei ole vähän toinen viritelmä, eli siinä on solmion neulaan viioittu mikrofoni. Jossa on myös käsi kytkin sitten. Oliko nauhaa vai teräslankaa? Teräslankaa oli tossa. No. Tämä on siis magneettinauha. Nyt meidän laitteet vähän sekaisin.
Ei tosiaan täältä löytyy se teräslanka magnetofoni, joka on ollut itseasiassa Helsingin suurlähetystössä, TDR:n suurlähetystössä käytössä. Ja nimenomaan Stasihan hoiti täällä Suomessa omaa vakoilutoimintaansa tietenkin sieltä käsin. Ja meillä on, niin tämän kanssa tekniikkaa käytettiin etenkin 40-luvun lopulla, mutta tiettävästi myös ihan 50-luvun alussa, jonka jälkeen se korvattiin sitten Uudenmaan laitteistolla. Ja meillähän on myös pari nauhaakin tuohon laitteeseen liittyen ja ehkäpä lähiaikoina hiiskumme jotain niistäkin, mutta vielä jos sen aika. Mutta tuntitolkulla löytyy ihan mielenkiintoisia keskusteluja. No joo, palataan ihan pikkasen vielä tonne päin. Katsotaan sieltä muutama seikkainen, jatketaan matkaa eteenpäin. Nimittäin tuolta löytyy sitten tiedon välittämiseen liittyvää tarinaa, eli salakirjoitukseen liittyvää juttua. Tosiaan tiedon välittäminen ei sinällään ole ongelma, kuten varmaan tekin aika hyvin tiedätte, mutta se turvallinen välittäminen on sitten tämä toinen juttu. Ja niinpä salakirjoitusta on käytetty jo tuhansia vuosia myös vakoilun parissa. Ja me ollaan täällä näyttöissä enimmäkseen salakirjoitus jaettu kahteen pääluokkaan, eli viestin piilottamiseen, steganografiaan ja sitten sen merkityksen piilottamiseen, eli kryptografiaan. Ja jos tuonne tunnelin viereen seinälle katsoo, että sieltä löytyy hyvinkin mielenkiintoinen varhainen menetelmä steganografiasta. Nimittäin aikoinaan 400-luvulla ennen ajalaskun alkua, niin saatiin agentilta ja hiukset pois. Tämän jälkeen sitten odoteltiin, oikeastaan sitä ennen raapusettiin tietenkin viesti päähän. Ja sen jälkeen sitten odoteltiin vähän aikaa, että tuukka kasvoi takaisin, ja tämän jälkeen tosiaan sitten agentti lähdettiin matkaan. Eli aina ihan niin kirjous kuin tänä päivänä. Ja muitahan tämmöisiä klassisia steganografian menetelmiä on sitten muun muassa näkymättömän musteen käyttö. Sitähän voidaan valmistaa monestakin kasvisperäisestä aineesta tai muista orgaanista nesteistä. Ja myös viestin nielemistä on sitten paljon käytetty sen välittämiseen eteenpäin. Mutta toki on selvää, että pelkästään tämmöiset menetelmät ei riitä, ja niinpä kryptografia tuli hyvin varhaisessa vaiheessa myös sekin mukaan vakoiluun. Ja kryptografiaan liittyy sitten erilaiset salakirjoituslaitteet, koodit, ja oikeastaan on jatkuva taistelu salakirjoitusmenetelmien kehittäjien ja niiden murtajien välillä. Ja meitä löytyy täältä myös hyvinkin mielenkiintoinen salakirjoituslaitekokoelma, jonka näette tuossa seinustalla. Siinä oikealla on klassinen suomalainen salakirjoitin matolaatikko, jota käytettiin hyvinkin suurella menestyksellä toisessa maailmansodassa. Ja Neuvostoliitto on ei tiettävästi pystynyt ajoissa murtamaan matolaatikon välityksellä salakirjoittuja viestejä. Ei saattaa olla teillekin tuttu laite. Ja itsekin kun olen näihin käyttöohjeisiin tutustunut, täytyy sanoa, että ei kaikkien helpoin laite käyttää. Ja taisi jotkut muutkin olla samaa mieltä. Ei ilmeisesti hyvinkin lyhyen viestin lähettämiseen meni reilusti yli puoli tuntia aikaa. Ei se ole ehkä tämän laitteen heikko puoli, mutta tosiaan tehokkuus varmaan korostanut lievän hitauden. Siinä on myös vähän uudempi malli, eli M75-malli 70-luvulta sitten nähtävissä vitriinin etuosassa. Mutta sanoisin, jos te mainitkaan ruotsalaisen Hagelinin malli esillä, yksi malli siellä keskellä vitriinissä, ja Hagelin eri salakirjoittimia Suomen puolustusvoimat on muun muassa käyttänyt hyvinkin paljon, ja siinä vasemmalla näette sitten Suomen armeijan sanalaitteen Sanlan 80-luvulta. Ja itse asiassa aivan pari päivää sitten täällä kävi henkilöitä, jotka olivat osallistuneet tämän Sanlan kehittämiseenkin, eli he kertovatkin meille ihan mielenkiintoisia tarinoita sitä laitteesta, mutta ehkä oikeasta palata sitten niihin tarkemmin. No joo, kannattaa vielä pikkasen nykyaikaista tiedon välitystä ennen kuin siirrytään eteenpäin toiselle osastolle. Eli täältä löytyy vähän nykyaikaisempaa vaihtoehtoa tiedon hankkimiseen, koska lähes kaikki tietoa nykyään löytyy tosiaan sähköisestä tietokoneelta. Yksi vakoilumuseon piirteistä on se, että löytyy lähes 20 kokeiltavaa aktiviteettia, joita voitte kokeilla sitten vaikka tuolla kierroksen loppupuolella. Ja yksi mielenkiintoisimmista ainakin mun mielestä on tämä sähköpostin kaappausohjelma. Tosiaan sähköpostin luvaton lukeminen tänä päivänä on yksi esimerkiksi yritysvakoilussa parikäytty menetelmä. Ja tässä me ei suinkaan opasteta, vaan demonstroidaan kuinka se voi tapahtua. Ja tuolta oikealta koneelta, kun lähetätte viestin, niin se on helposti lukea tuota vasemmalta koneelta ihan hetken päästä. No, tässä oikealla näette sitten myös hyvin mielenkiintoisen esineen. Siinä on istuttu Key Catcher, tietokoneen lisälaite. Muistiksi, mistä voisi kuvata. Ja tätä laitetaan käyttää paitsi yritysvankoja, että myös hyvin paljon yksityisetsivät tänä päivänä. Sen kytketään tosiaan tietokoneen taakse, jonka jälkeen tallentaa vähän mallista riippuen jopa yli 60 000 painallusta, jota tietokoneen näppäimistöllä tehdään. Ja tähän määrään mahtuu varmaan jälleen kerran salasanat, pankkitilin numerot, luottokorttitiedot ynnä muut internetsivut ja niin edespäin.
Ja kokemus on osoittanut, että näitä laitetta on yhtään vaikea havaita sieltä koneen takaa, vaikka siellä ihan julkisesti nähtävillä on. Sieltä kun nykyään löytyy jossakin näköistä johtoa, niin harva kiinnittää tuohon huomiota. Se on tuo valkoinen mötikki. Joo, mutta mikä sitä löytyy, niin tässäkin on turvana vielä salasana, eli kukaan ei päästä tietoja käyttämään hyväksi. Toki voi laitteesta poistaa ja ottaa mukaansa, mutta kun ei pysty tietoja lukemaan. No joo, sen verran vielä sitten tämän puolen asioista, että tuolta päin löytyy monia kuuluisia hampuja vuosien varrelta. Ikävä kyllä tämän kierroksen aikana meillä ei ole aikaa kauhean tarkasti tutustua näihin henkilöhahmoihin, mutta ihan lyhyesti muutamalla sanalla. Meidän täällä ei arvotella tai arvostella heidän toimiaan, vaan estetään vaan faktoja vuosien varrelta. Ja katsotaan tästä lyhyesti muutamasta kuuluisesta henkilöstä pari juttua. Tuolla ihan oikealla näette kenties yli kaikkien jälkeen merkittävistä vakoista. Hän ryhtyi vakoilemaan 30-luvulla Neuvostoliitolle. Ja häntä värvättiin Neuvostoliitossa huippuvärvärin Anton Deutschin toimesta Cambridgein yliopistossa vuonna 1934. Ja Filippi hän oli yksi mainikkaista Cambridgein vitosista, jotka kaikki sitä värvättiin samasta yliopistosta ja he vakoivat kaikki pitkiä aikoja Neuvostoliiton hyväksi. No Filippin suurin saavutus, jos näin haluttaisi ajatella, on varmaan se, että hän pystyi luomaan pitkään epäluottamuksen jakson länsimaiden tiedustelupalvelujen välille, mutta käytännössä hän mies paljasti myös lukuisiakin esimerkiksi itse Neuvostoliittoon lähettämiä laskuvarjovakoojia, jotka tietenkin useimmat surmattiin saman tien. Lisäksi mies myös sitten paljasti lukuisiakin salaisia operaatioita ympäri maailmaa ja aikoinaan häntä jopa suunniteltiin käyttäväksi Frangon salamurhaamiseenkin, mutta tästä suunnitelmasta luovuttiin. Filippihän loikkaa sitten vuonna 1963 Neuvostoliittoon, eli siellä elävänsä loppuun asti. Hänet oikeastaan päästettiin loikkaamaan, jotta ei mitään valtavaa poliittista kohua olisi syntynyt, vaikka oli tässä aika iso kohu jo ennenkin tätä loikkausta on valmiina, mutta kuitenkin. Ja Neuvostoliitossa on Filippi elämänsä loppuun asti, häntä käytettiin jossain määrin KGB:n propagandatyöhön. Mutta ehkä vaan se kommunismin arki ei sitten ihan niin juhlaa ollut, kun mies oli kuitellut ihan aika alkoholisoituusti siinä elämänsä loppuvaiheessa. No, siinä Filippin vieressä näette vasemmalla viime vuosien merkittävimmän paljastuneen vakoojan Robert Hansenin. Hansen paljastuu 2001 helmikuussa ja hän on myös hyvin mielenkiintoinen kaveri. Nimittäin Hansen ilmoitti motiivikseen ihan tämmöisen poliittisen pelin pelaamisen. Hän oli nuorena poikana muun muassa lukenut juurikin Filippiä käsitteleviä kirjoja. Ja koska vakoilu vaikutti hyvinkin mielenkiintoista puolta, niin Hansen oli kuulemma nuorena poikana päättänyt ryhtyä, että täällä on puuhiin. No, saattaa miehellä olla toinenkin motiivi, jos pankkitiliä tutkitaan, ei sieltä löyty sitten lähemmät pari miljoonaa dollaria, eli ihan tyhjä taskuna ei Hansen eikä tarvinnut pyöriä. Ja mies tosiaan oli FBI-agentti, joka vakoili Neuvostoliitolla ja myöhemmin Venäjällä 20 vuoden ajan, muun muassa Yhdysvaltojen ydinaseohjelmaan liittyviä tietoja, heidän satelliittiteknologiaan liittyviä salaisuuksia ja tuhansia muita dokumentteja. Ja tätä nykyään mies istuu sitten elinikäistä vankeustuomiota on Coloradossa ja oikeastaan säästi vaan henkilö sen takia, että suostui tämmöiseen ainakin näennäiseen yhteistyöhön viranomaisten kanssa. Toki tästäkin ollaan sitä vähän montaa mieltä. No kyllä, ihan vielä pari sanaa James Bondin esikuvasta, Sidney Reillystä, jota monesti pidetään vakoiluhistorian värikkäimpänä hahmona ja se onkin aika lailla paljon sanottu. Ja tosiaan Reillyhän liittyy myös Suomeenkin monella tavalla. No, Reillyn motiiveissa ei ole mitään epäselvää. Hän oli hyvinkin ahne ja vallahimon henkilö. Sen sijaan monet muut vaiheet hänen elämässään on hieman hämärän peitossa, mutta me ollaan koitettu tehdä hyvää työtä ja selvittää miehen vaiheita mahdollisimman hyvin. No, Reillyhän vakoili lukuisille eri tahoille, ihan yksityishenkilöistä ja yrityksistä lähtien. Ja hän toimi myös hetken Iso-Britannian virallisenakin agenttina aikoinaan ensimmäisen maailmansodan jälkeen, jolloin Churchill muun muassa arvosti kovastikin miehen raportteja Venäjältä. Mutta Reilly oli monessa muussakin mukana. Hän oli muun muassa korruptoitunut liikemies, poliittinen juonittelija, vapaan muurari, keräilijä ja niin edespäin. Ja tosiaan aina missä Reilly pyörii, se tapahtui eriskumaisia asioita. Reilly oli myös mukana suunnittelemassa Leninin murhayritystä aikoinaan. Ja tämän tapahtuman jälkeen 1918 niin hän on pakeni hyvin vauhdikkaasti nimenomaan Suomen kautta Venäjältä pois. Ja Suomessa Reilly oli pariinkin muuhunkin otteeseen. Etenkin vuonna 1925, jolloin hän teki tämän kuuluisan pakomatkaansa, tai oikeastaan katoamistemppuunsa, jonka jälkeen miestä ei oikein ole minkäänlaista havaintoa. Hänen kohtalostaan parikin teoriaa, toisen mukaan hän on suotunut ammutuksi, ja tuolla näette vähän kuvaakin kuolleesta Reillystä, mutta me ollaan taipuvaisia uskomaan, että siinä on kyseessä väärennös, että Reilly vaan lavasti oman kuolemaansa ja ryhti voitelemaan omaa valtavaa omaisuuttaan Neuvostoliitossa, ja tosiaan vakoilemaan sitten enemmänkin Neuvostoliiton hyväksi.
varmaan voidaan mennä pikkuja eteenpäin. Jotkut osastot joudumme tosiaan ikään kyllä oistamaan aika nopeasti, mutta tässä on muun muassa naisvakoilua käsittelevä osasto. Ja teistä varmaan osa on kuullutkin maailman kuuluisimmasta naisvakoajasta Matalarista, joka ei toki ollut kovinkaan kaksien agentti, että hän säilytti jonkun verran tietoa Saksalle ja Ranskalle, ja tosiaan hän ammuttiin aikoinaan saksalaisten vakoojana, mutta Matalaristahan tuli sitten paljon kuuluisampi näistä hänen muista taidoistaan, ja hän tämmöinen varieté-tanssija tarjosi kauniisti Matalaria ja hänen saavutuksiaan kuvattaisi. Mutta meillä on hyvin mielenkiintoinen esine Matalariin liittyen tuossa vitriinissä. On kaksi sormusta, ja se vasemman puolen sormus on tosiaan aikoinaan saattanut kuulla vaan Matalarille, että se on meille tullut mielenkiintoista reittiä suomalaisen tiedostelukirjallisen kautta Saksasta. Jos Matalari ei ollut koikaan kummoinen agentti, niin tästä löytyy tarinaa tästä kolmankin luokan naisagenteista. Samoin myös houkutuslinnuista, joita tiedostelun palvelut tänäkin päivänä käyttää miespuolisten vakojen värväämiseen kiristämällä tai heidän kiinnissaamiseensa. Ja aikoinaan kylmän sodan aikanahan KGB on hionnut aika lailla huippuun tämmöisten houkutuslintujen käytön. Ja voisinpa väittää, että jos jokainen Moskovassa vierailut poliittinen tai taloudellinen vaikuttaa joutuu tämmöisen iskuyrityksen ja värväysyrityksen kohteeksi. Ja moni meistä nykyään taas Israelin tiedostelupalvelulla Mossadilla olisi kaikkein tehokkaimmat naisagentit, jotka tässä ihan viime aikoinakin on suorittaneet monia menestyksellisiä operaatioita, olette ehkä heistäkin nähneet juttua. Ja on esitetty arvioita, että Mossadilla olisi ehkäpä 5-7 naispuolista agenttia, jotka eivät epäile käyttää vartaloa, mikäli tehtävästä vaatii, mutta tekevät myös salamurhia ja sitten ympäri maailmaa, etenkin arabivaltioissa, jossa Israelin kannalta sijaitsee nämä kaikkein suurimmat viholliset. Mutta toki naisiakin on myös paljon värvätty puolipakolla vakoilutehtäviin. Esimerkiksi ensin Itä-Saksan kuuluisa vakoilijohtaja Markus Wolf. Hän käytti tämmöisiä women hunters, eli naismetsästäjiä, jotka sitten värväsi esimerkiksi lähetystösihteereitä aloittamaan suhteen heidän kanssaan. Ja sitä asiaa oli myös tällä lailla jotenkin tehokas organisaatio. No joo, siirrytään sitten vähän eteenpäin, mennään katsoa vähän optisia laitteita. Ja esimerkiksi Neuvostoliiton täällä Suomessa suorittamaa vakoilua. Neuvostoliiton vakoilusuhteella on pitkät perinteet ja löytyy jonkin näköistä sieltä historian kaarelta. Täällä löytyy tietoa Kilo Pentikäisestä sekä hänen loikkauksensa jälkeen paljastuneesta suuresta vakoilutapauksesta. Pentikäistähän voidaan pitää yhtenä Neuvostoliiton menestyksekkäimpänä vakoajana täällä Suomessa. Mies oli Suomen yleisesikunnan valokuvaaja, joka vuodesta 23 vuoteen 33 otti tuhansia kuvia Suomen sotasalaisuuksista, esimerkiksi liikekannalle panosta, aseiden piirustuksista, armeijoiden sotasuunnitelmista, muista salaisista jutuista, ja hän myi niitä ihan mukavaan hintaan tosiaan Moskovaan. Eli vaikka Pentikäinenkin oli kommunisti, niin hänenkin motivinaan oli myös ostaa myös raha, ja mies teki sen verran hyvää työtä, että palkka jopa tuplattiin, eli ei tarvinnut hänkään ihan leijättömän pöydän ääressä istua. Mutta Pentikäinen sitten paljastui kesken kuvaussessioiden vuonna 1933, ja tämän jälkeen mies loikkasi sitten paniikissa Neuvostoliittoon, ja hänen pakoaan ruvettiin tutkimaan, sieltä paljastuikin laaja kommunistien organisoima vakoiluverkosto, jonka Suomen osaston johtajana toimi latvialaissyntyinen kommunistin nainen Maria Emma Schul. Ja tämän verkoston lonkerothan ulottuu ympäri Eurooppaa, muun muassa Ranskaan, jossa toimi toinen maineikas naisvakoja Lydia Stahl, ja myös Yhdysvaltoihin asti sitten oli kontakteja, kun ruvettiin enemmän asiaa selvittelemään. Ja Suuha oli täällä Suomessa melko tunnettu hahmo. Hän esiintyi Helsingissä seurapiireissä kanadalaisena seurapiirin naisena Mary Martinina, joka järjesti muun muassa kuuluisia Britke-iltoja kotonaan. Ja tosiaan hän, kun sitten paljastui vakoojaksi ja kommunistiksi, olikin melkoinen shokki aikoinaan ja lehdistö revitteli tapauksista ja mukavia uutisia. No, tämä ase, minkä näet tässä oikealla, se on Pentikäisen Neuvostoliittoon toimittamien papereiden perusteella valmistettu Suomen konepistoolin kopio, jos asiat ihan suoraan ilmastaan. Toki sitä voidaan käyttää myös nimeä venäläinen konepistooli, kuinka vaan. Ja myöhemmin Pentikäinen kunnostautui muun muassa Suomeen lähetettyjen desanttien kouluttajana. Hän oli mukana Espanjan sisällissodassakin Neuvostoliiton vakoojana ja myöhemmin sitten oli Neuvostoliiton armeijan tiedustelupalvelun GRUn vakoilujohtajana Keski-Euroopassa toisen maailmansodan jälkeen. Ja tuolla näette vasemmalla vähän tarinaa nimenomaan desanteista.
joita myös siis Pentikäinen koulutti. Ja Suomihan tuli tosiaan toisen maailmansodan aikana satoja laskuvarjovakoja, eli desantteja, tekemään tuhotöitä ja hankkimaan myös tietoja Suomen sotasuunnitelmista. Ja tämmöisiä klassisia desantteja, desanttien tuhotöiden kohteitahan oli tietenkin rautatiet, voimalaitokset, tehtaat ynnä muut tämänkaltaiset kohteet ja myös lukuisia metsäpaloja heidän tiedettiin syttäneen. No, osa desanteista ei ole välttämättä kovin taitavia, eli he osa saattoi marssia suoraan pudottua tänne niin poliisin paikkeille ja paljastaa itsensä, mutta jotkut taas teki lukuisiakin reissuja tänne, tehden paljonkin vahinkoa Suomen kannalta. Yksi heistä oli Ivan Koottov, josta löytyy sielläkin vähän enemmän tarinaa. Koottovin tarina on sinällään mielenkiintoinen, että mies värvättiin sitten myöhemmin Suomelle kaksoisagentiksi Otto Kumeniuksen toimesta. Kumenius on siellä vasemmalla ja hän oli Suomen vastaavakoulupäällikkö toisen maailmansodan aikana. Ja tosiaan Kumenius syötti Koottovin radistille Albertille niin uskottavasti väärää tietoa, tai oikeastaan hieman vanhentunutta oikeaa tietoa, että Koottovin toimiin oltiin neuvostelussa niin tyytyväisiä, että mies sai kunnia merkkiäkin tänne Suomeen toimiessaan Suomen kaksoisagenttina. No joo, katsotaan sitten muutama mielenkiintoinen esine tuolta puoleen. Sieltä löytyy vähän optisia laitteita, kameroita muun muassa. Meillä on aika kattava pienoiskameran kokoelma. Ja siinä ensimmäisessä vitriinissä näette muun muassa mainekkaan Ulko STM pienoiskameran 30-luvulta. Mutta kokoelussa enemmän käytetty kamera, ehkä teillekin tuttu, on Minox pienoiskamera, joka on siellä oikealla ylhäällä. Minoxan aikoinaan kehitetty jo 30-luvulla myöskin. Ja se oli silloin jo kooltaan ihan saman kokoinen kuin tämä vähän tuoreempi malli. Alunperin Minoxia ei tarkoitu tosiaan vakoilukameraksi, mutta nämä kameran hyvät ominaisuudet, eli pieni koko ja korkea kuvan laatu, niin teki sitä nopeasti vakoilujen perusmalliin. Ja yksi tunnetuimmista Minoxin käyttäjistä on ilman muuta yhdysvaltalainen John Walker, joka vakoili Yhdysvaltojen laivastossa. Heidän salaisuuksia Neuvostoliitolle Walker on klassinen walk-in, eli hän aikoinaan käveli Washingtonin suurlähetystöön paperit taskussa, jossa oli muun muassa salakirjoitusta murrettuja viestejä mukana ja näin sitten värväytyi Neuvostoliiton palvelukseen. Ja Walkerhan tosiaan 18 vuoden ajan vakoili Neuvostoliiton hyväksi ja otti tiettävästi noin 1 000 000 kuvaa Minoxilla useammankin mallilla ja myi ne mukavaa hintaa sitten tosiaan eteenpäin. Etenkin neuvostolähteiden mukaan Walker on siinä yksi kaikkein merkittävistä vakoistaan, koska Walkerin väittämällä tiedolla he pystyivät ainakin omien sanansa mukaan seuraamaan hyvinkin kattavasti Yhdysvaltojen armeijan viestiliikennettä. Ja myöhemmin Walker väräsi omaa rinkinsä mukaan sitten muun muassa oman veljensäkin ja myös poikoja tuosta myöhemmin isän piitettavalla tiellä. Ja totta kai sitten ex-vaimo Pantiko Korkan tietenkin vuonna 1985. Ei voi. Ja tossa vasemmalla oikeastaan vitriin siinä välissä on ihan mielenkiintoinen KGB-agentin käytössä ollut viitta ja laukku. Eli ennenkin kentällä toimivat agentit pyrkii pukeutuu hyvinkin huomaamattomasti ja he suosivat tämmöisiä tavanomaisia vaatevärejä. Ja tässä on ruskea KGB:n käytössä ollut viitta. Ja tietenkin myös harmaa on hyvinkin yleisesti käytetty väri näissä hommissa ja näissä CIA-miehiä kutsutaan hyvin usein Greymane ei harmaaksi miehiksi, koska ei käyttävän tämän kaltaista vaatetusta. No, siinä vieressä vitriinissä on sitten pari KGB:n klassista vakoilukameraa, ja sitä löytyy myös meidän kokoelmien yksi arvokkaimmista päästöllä esine, ja tällä tarkoitan sitä oikealla olevaa kameraa. Siinä on nimittäin osa hyvinkin harvinaista Jelka C64 kopiokamerasta, joka valmistettiin ainoastaan KGB:tä varten, eli mistään kamerakaupoista. Sitä ei kannattanut kysellä, sitä ei sieltä löytynyt. Ikävä kyllä tosiaan muut osat lisälaitteet on jäänyt vuosien varrelle, mutta sieltä takaa löytyy kuva, jossa on toimintavalmiina oleva jelka esillä. Eli aika iso kokonaisuus se oli. Ja hyvin usein sen aavioitiin sitten kirjaksi ja näin se on helppo salakuljettaa sitten paikasta toiseen. Ja siinä vasemmalla on myös kiepienoiskamera, joita on paljon käytetty Neuvostoliitossa pakolutehtäviin. Ja Kiev 16 malli hyvin usein naamioitiin sen Sean Player Special tupakkaaskin sisälle. Ja tästä nyt on helposti saa kuljetusta esimerkiksi sitä tiloihin. Ja tämä askia oli yleensä lähes täynnä tekosavukkeita, joilla liikuttelemaan aloitiin kuvia sitten ottaa. Toki olen siihen muutamaan tupakkaasten olemassa, olta oikein tupak olemassa, että ei ole paljastunut. Ja KGB on tosiaan tällä alalla ollut aika suunnan näyttäjä. Meillähän löytyy muun muassa huulipunapoikkopistooliakin, niin muuta mielenkiintoista jotain käytetystä salamurhiin ja muihin vastaaviin juttuihin. No, totean ihan muutaman sanan tämän puolen hahmoista. Lyhyesti, täällä on myös hyvin mielenkiintoisia herroja esillä.
ja myös naisiakin vähän on enimmäkseen miehiä tällä puolen. Tuosta löytyy Oleg Gordievskin, KGB:n upseeri, joka menetti kuitenkin uskonsa kommunismiin Prahan kevään 68 jälkeen, ja mies sitten värväytyi 70-luvulla Iso-Britannian tiedustelupalvelun MI6 agenteiksi. Ja Gordievskin avulla saatiin sitten lukuisia länsimaisia neuvostotalle vakoilevia henkilöitä kiinni, ja tähän miehen ympärillä vähän molemmin puolin ollaan sitten pantu pari esimerkkiä heistä. Tuolla vasemmalla on ruotsalainen Stig Bergling ja sitten oikealla norjalainen Arne Treholt. Nämä skandinaavista vakoilija historiaa siinä. Ja nämä molemmat kerrotaan tosiaan vakoilija puhtaasti rahasta. No Bergling hän vakoili erityisesti neuvostoton armeijan tiedustelupalvelulla GRUlle ja monienkin lähteiden mukaan mies aiheutti miljardiluokan tappiot Ruotsille. Ja nimenomaan 70-luvulla mies toimi. Täällä Suomessahan hän tuli ehkä vähän tunnetumassa sitä vaikeasta pakomatkasta, joka tapahtui Suomen kautta vuonna 1987. Ehkä teitäkin osaa muistaa tämän tapauksen. No Bergling on itse kertonut tästä muutama eri versiota, että tuntuu aina, että kun uusi kirja ilmestyy, niin vähän muistikin muuttuu. Mutta joka tapauksessa, niin mitä ilmeisimmin mies tuli autolautalla maanenäminen kautta väärän henkilöstön turvin Suomeen ja jatkosta matkaa vaihdossa kanssa vuokraamalla Opel Ascon alla. Ja sitten Espoossa Tapiolassa odottiin neuvostojen diplomaattiauto, joka miehen kuskasi sitten rajan ylitse. Mutta myöhemmin he palasivat takaisin Ruotsiin ja vapaaehtoisesti Bergling pariskunta. Ja tätä nykyään Stig Bergling on vapaa mies. Hän on sovittanut omat rikoksensa jo, mutta häntäkin jäi vähän hampaankoloon uraltaan, nimenomaan vakouraltaan. Tämä mies katuu kovasti, että myi tietoa vähän liian halvalla. No, eräs herra, joka ilmeisesti ei myynyt tietoa liian halvalla, on Arne Treholt siinä oikealla puolella. Treholt hän vakoili paitsi KGB:lle, niin myös Saddam Husseinille, joka oli myös hyvin kiinnostunut sitten muun muassa Naton salaisista tiedostoista, johon Treholtilla ei pääsy. Ja Treholt aikoinaan totesi 70-luvulla, että Helsinki on tämmöinen avoin kaupunki, jossa nimenomaan kuka tahansa vakoilija voi tavata kenet tahansa vailla pelkoa kiinnijäämisestä. Ja ehkäpä tässä Treholt oli ihan oikeassa, että Helsinki oli jotenkin kiireinen kaupunki tänään tiimoilta Berliinin ja Wienin ohella. Löytyy näitä toki muitakin kaupunkeja. Mutta niin vaan Treholt jäi kiinni sitten vuonna 1984 Gordievskin vinkin perusteella. Toki hänkin on nykyään sitten jo päästy vankilasta vapaaksi ja on tämän jälkeen kunnostautunut muun muassa kiinteistö yrittäjänä Välimeren suunnalla. Ja Gordievski joutui itse loikkaamaan sitten vuonna 1985. Hän kutsuttiin Moskovan kuulusteluihin, mutta mies suoritti legendaarisen paon kesken kuulusteluiden Iso-Britannian tiedustelupalvelun MI6 avulla. Ja Gordievski on tiettävästi ainoa henkilö, joka on painut elävänä Neuvostoliitosta ollessaan KGB:n varastuksen alainen. Ja tämän jälkeen Gordievski ryhtyi sitten vakoilukirjailijaksi, nimenomaan asiantuntijaksi, historioitsijaksi. Hän on kirjoittanut monia teoksia. No vaikka tässä on maatkin vaihtunut ja tiedustelupalvelut muuttunut, niin Venäjä pitää edelleen tiukasti kiinni Gordievskin kuolemanrangaistuksesta. Eli käytännössä miestä ei enää tietenkään etsitä, mutta on pikkupoliittinen muutos kuitenkin siellä pään päällä kiuhaa. No joo, mennästä vähän eteenpäin. Täältä löytyy vähän Suomen ja Saksaan liittyvää esineistöä. Ei Suomessahan ole toiminut ja toimii monia Saksan organisaatioita. Ja meillä on myös niin liittyviä esineitä, jos oikealla näette hyvinkin harvinaisen saksalaisen Carl Zeiss lentotiedustelukameran, jota käytettiin muun muassa toisen maailmansodan aikana maakoppeleen vakoiluun. Sodan jälkeen tämä kameramalli määrättiin tuottavaksi ja useimmat tosiaan tuottiin. Joku siellä kappaleita on kuitenkin säilynyt. Tässä on yksi niistä ja tämä on vielä toimintakuntoinen. Sinällähän ilmakuvaus kehittyy sitten varsinaisesti vasta 50-luvulla huimasti, jolloin tuli muun muassa mainittaa Tu-2 vakoilukoneet vuonna 56 käyttöön. Ja vuonna 60 Yhdysvallat suoritti ensimmäisiä onnistuneita ilmauksia vakoilusatelliiteillaan. No, ja Saksaan liittyen tuossa keskellä näette aika mielenkiintoisen puhelimen, Gestapo puhelimen. Gestapolla on toiminut muun muassa toisen maailmansodan aikana täällä Suomessa. Mä uskon, että se on niin vahvasti, että
Mulla on ollut tollanen radio, jonka... neljä muistia. Mekaanista muistia, joo. Ei näy putkin. Putket on nurinpäin niin, että kannat näkyy tänne. Semmoinen ulosvetäjä, millä vedetään ulos putkin. Et se näy yhtä niitä putkia. 40 kiva juttu, kun kaikki putket oli samanlaisella kannalla, mutta kaikki putket oli erilaisia. Sen takia pitää olla kyllä sivilikertoja. Kaikissa on ihan oma kanta ja kaikissa on yhtä pitä nastaa. Kun se tuli nurinpäin, siinä oli se hilahattu ja se tuli nurinpäin sinne sisälle. Ja siinä, oli siinä kannassa oli semmoinen ruumutteri, mihin se... aukaisi ja vedettiin sen yhdessä tuossa paikalta. Tärisee irti koneessa. Joo. Se puristuu. Helvetistä on kyllä laitettu, vaikka vasaralla hakkaa sinne mitkään. No, mitä mä katsoin, että kun se oli mekaanisesti tehty se muisti, niin perhänä kun se alta kilojakson tarkkuudella se heitti aina saman reikä. Kun se oli valinnut sen muisti sinne, niin se oli siinä. Lauri Törling, eli Darry Stonein onnettomuus paikalta. Siinä kuvana on nähty Rotterin sijoista, kenen palasen, joka on meillä tuotu 150 kohta kartaa. Hän ja tosiaan se, mikä kauppapartioreissussa yleensä ei tiedetä, niin on se, että ne tehtiin pitkälle myös toisen maailmansodan jälkeen, jopa 50-luvun puoliväliin asti. Ja nämä reissut oli pääosin Yhdysvaltojen sponsoroimia. CIA rahoitti niitä täällä Suomessa. Ja muun muassa Pohjois-Norjassa on suomalaisia kauppapartiomiehiä koulutettiin. Ja tosiaan yksi tunnetuimmista kauppapartiomiehistä on Heikki Määttänen, joka teki näitä reissuja toisen maailmansodan jälkeen. Ja hänhän ei edeltä reissuta koskaan enää palannut. No joo, tulkaa vähän tänne päin, niin katsotaan sitten operaatio Stella Polariksesta vähän tarkemmin. Ei nyt aivan hiljattain tuli kuluneeksi 60 vuotta tästä edelleenkin maailmanlaajuisestikin ainutlaatuisesta operaatiosta. Ja tässä operaatiossa on suomalaisia tiedusteluhenkilöitä, salaisia asiakirjoja ja paljon kalustoa vietiin Ruotsiin syyskuussa 44 neljällä laivalla. Ja syy tähän operaatioon oli se, että etenkin tiedusteluhenkilöt pelkäsivät Neuvostoliiton miehittävän Suomen Väinrauhan sopimuksesta huolimatta. Samoin he pelkäsivät kyllä ympäri oman henkensä puolesta. Nimittäin Neuvostoliitto, kun aikoinaan oli miehittänyt muun muassa Baltian maat toisessa maailmansodassa, niin ensimmäisenä tiedustelupäälliköt oli ammuttu työpöytiensä ääreen. Eli ihan järkevät perusteet oli tälle suunnitelmalle, mutta toteutus oli sitten vähemmän ehkä hyvä. Nimittäin Ruotsiin lähti useampien arvioiden mukaan jopa oli 700 henkilöä, ja tämän kaltaista operaatiota ei tosiaan voitu pitää salassa, ja niinpä se paljastui hyvinkin äkkiä. Ja tästä tuli niin kova poliittinen selkkaus, että useimmat stelliset palasivat Suomeen kaikessa hiljaisuudessa pikkasen myöhemmin Pohjois-Ruotsin kautta, mutta kaikkein keskeisimmässä asemassa olevat suomalaiset tiedustelijat eivät tänne tietenkään palanneet näin kuin virallisesti ja pysyvästi, koska he katsovat kuuluvansa varmasti ihan oikein sotasyyllisyyspykälän pariin, ja neuvostojotaan tiedettiin soveltaan tämän kaltaisia pykäliä aika vapaasti. Ja niinpä rahoittaakseen omaa toimintaansa, niin nämä suomalaiset tiedusteluhenkilöt ryhtyvät myymään sitten halussaan olevia salaisia asiakirjoja ympäri maailmaa. Ja etenkin Reino Hallomaa, Suomen radiotiedustelun pomo siellä vasemmalla, häntä tunnettiin melkoisena koodin kauppiaana. Hallomaan pisti Tukholmaan pystyyn tämmöisen urheiluliikkeen, jonka takahuoneessa myytiin tietoja sitten vähän joka suuntaan. Ainakin Japanille, Isolle-Britannialle, Yhdysvalloille, Ruotsille, varmaan myös Saksalle ja niin edespäin. Ranskalle myöskin kyllä. Ja tosiaan myöhemmin nämä herrat sitten palvelivat, hehän lähtivät Mannerheimin vinkin perusteella sitten pysyvästi Suomesta pois 45 keväällä. He palvelivat yhdessä muun muassa Ranskassa, mutta tämän jälkeen se tiet vähän eros. Eli Paasonen tuolla oikealla Suomen tiedustelun päällikkö, niin hän sitten päätyi
eri organisaation palvelukseen, tiettävästi miesvakoon Yhdysvalloille, Natolle ja muille organisaatioille. Hallamaista päätyi Espanjaan nelikon viljelijäksi. Ja tämän päivän kysymys Stella Polaris-operaatioon liittyen on tietenkin se, että missä nämä salaiset asiakirjat ja dokumentit ovat. Samoin lähes kilometri mikrofilmiä, jota varmaan kuvattiin useankin otteeseen. Suomi ja Ruotsi tekivät virallisen sopimuksen näistä kalustoista, ja suurin osa kalustosta palautettiin Suomeen 45 vuonna, mutta tosiaan tavoreita on varmaan vähän joka puolella. Se tiedetään, että Yhdysvalloista löytyy muun muassa kansallisarkistosta niitä ihan näin kuin julkisestikin. Varmaan Englannin kanalin mallin puolen löytyy myös tietoa, mutta niitä ei ole vielä kauheasti istuttu. Ja nämä paperit voisi selittää paljon Suomen toisen maailmanaikaisia päätöksiä, poliittisia päätöksiä, sotilaisia päätöksiä ja niin edelleen. Ja tästä syystä historioista kuitenkin on aiheesta kiinnostuneita. Meillä löytyy tosiaan monia esineitä, joita sitten vietiin Ruotsiin. Esimerkiksi kyyneltä vietiin Ruotsiin paljon ja Ruotsissa on alkoi ihan kyynelen valmistuskin. Mutta samoin myös monia muita rajolaitteita, esimerkiksi lähtien Mattokin Berttaa, joka näette tuossa noin. Ja samoin myös Matola tekoa, eli salapirtintä, joka tuo alussa jo tuli nähtyä, ja sitä myös vietiin Ruotsiin aika lailla. No joo, pysytään vielä hetki tuossa maailmansodasta. Meillä löytyy täältä aika hiljainen kaveri nurkasta. Mulla on nimittäin rakennettu SOE-agentti. Se on tämmöinen organisaatio, josta yleensä ei paljon ole puhuttu. Se on brittiläinen toisen maailmansodan aikainen tiedustelu- ja sabotointiorganisaatio, joka perustettiin kesällä 40 Saksan miehitettyä Ranskan. Ja Churchill on antoi näille SOE-agenteille aika yksioikoiset ohjeet, eli hänen sanatarkka ohjeensa oli set your blade, eli Euroopan piti laittaa tulee liekkeihin. Ja tosiaan nimenomaan monia sabotaavisesti operaatioita nämä agentit tekivät sitten ympäri Eurooppaa, etenkin Ranskassa, yhteistyössä vastarintaliikkeen kanssa. Mutta he tekivät myös salamurhia, ja yksi tunnetuimmista uhreista oli Himmlerin erosavustaja Reinhard Heydrich, joka Tsekkoslovakiassa murrettiin SOE-agenttien toimesta vuonna 1942 granaatilla. Ja myös monia naisia käytettiin aikoinaan SOEn palveluksessa, nimittäin tuohon aikaan oli paljon helpompaa naisille liikkua yksin huomaamatta ympäri Eurooppaa. Sen sijaan siellä miehiä liikkuu sota-alueella, niin se oli aina vähän epäilyttävämpää. Mutta yleensä nämä henkilöt tosiaan laskun varrella sitten hyppäsivät kohdemaahansa, jolloin heillä oli yllään nimenomaan tämän kaltainen hyppyhaalari. Ja se tosiaan esteekseen maahan saavuttua haudattiin ja piilotettiin, ettei jäänyt mitään toistusaineistoa. Ja esimerkiksi valopistoilla voitiin sitten ottaa yhteyttä muihin vakoihin tai vastarintaliikkeeseen. Ja alta sitten paljastui joku siviilivaate, jolla soluttauduttiin ympäristöön. Vaikka puku, jos oli suoraan juuriin menossa, niin ehkä tässä on vähän jotain vakoulun huumoreihin koordinaattorin mukana. Mutta organisaatio lakkautettiin tietenkin nopeasti toisen maailmansodan loputtua. Se oikeastaan sitä viime vuosina sitten arkin palautin asiat tiimoilta ja on ruvettu tutkimuksia tekemään heidän toimistaan. No joo, teille vielä muutaman esineen täältä esittelen, jonka jälkeen voitaisiin tehdä vapaamista ja liikuskella, mikä teillä on vielä aikaa ja mielenkiintoa. Tässä keskellä huonetta on meidän asevitriini, josta löytyy moniakin mielenkiintoisia aseita. Tämä vitriin uusin tulokas on keskellä, joka aika hiljattain tuli kokoelmiin. Eli se on mainikas F.N. Browning pistooli malli 1900 viime vuosien alusta. Ja tämän kautta asettahan täytti paitsi monet armeijat ja poliisit. Tuohon aikaan tuli myös ihan kaupallinen menestys, että käytti myös yksityishenkilö. Ja sen kokeiltaan valmistettiin ihan Kiinassa asti. Tämän kaltaisella asialla on aikoinaan Gavrilo Princip murhas Itävalta-Unkarin kruunun perillisen Franz Ferdinandin 1914 kesällä ja käynnisti osittain ensimmäisen maailmansodan. Eli sitä on kuitenkin pitkä tavattoma sarja. No, täältä löytyy myös tämä vanhempaakin mallia. Täällä oikealla alhaalla on Chicago Connector kämmenpistooli 1800-luvun lopulta. Siinä on aika jännä eksotian kämmenpistooli, jolla voitiin 7 kertaa ampua. Tai no 7 ammuksen lipas, ja tosiaan vaihdettiin vaan tuon lipasinta runkoa vasteen, niin asetta voitiin käyttää. Ja näin uusimpiin malleihin laitettiin myös varmistin sitä piipun alapuolelle, jotta päästiin eroon tahattomista vahingon laukauksista, joita sattui jonkun verran, kun asetta otettiin taskusta kovan jäntyksen alasena esiin. Mutta siinä on myös ihan modernejakin ruikkutehokkaita aseita esillä. Tuossa vasemmalla on alhaalla mainikas KGB:n PSM-pistooli, jolla voidaan ampua tiettävästi läpi kaikista luotiliiveistä. Siinä on myös PSM-pistooliin liittyvä pistoolikotelo,
Siinä on myös puhdistuspuikkoja lipas esillä ja 8 patruunan lipashan tässä PS-pistoolissa oli. No aina ei ole tällä alalla toimittu ihan normaaliin aseiden puitteissa. Eli jos tonne päin katsotte, sieltä löytyy seinältä kätkettyjen aseiden vitriini. Ja sieltä löytyy itse asiassa yksi mun suosikkiesineitä meidän kokoelmista. Ja täällä tarkoitan nimenomaan tätä toista esinettä vasemmalta päin. Siinä on nimittäin auton vaihdekepiksi naamioitu veitsi esillä. Ja tämmöisiä vaihdekeppejä, ainakin yksi on ollut ladassa. Tämä on täällä ladasta napattu. Ja päälle kurkkaa, ettei se on Mersun merkki, eli ei mielestäni hienompaan suuntaan on keppiä siellä varmuudeksi väärennetty. Mutta kävelykeppejä voitiin myös käyttää sitten monessa roolissa vakoilussa. Oikeastaan niitä on tuhansia vuosia käytetty esimerkiksi tiedon välittämiseen. Tuossa vasemmalla näette on tuon kävelykepin, niin ne voitiin piilottaa vaikkapa mikrofilmejä, muita pikkuviestejä, kirjeitä, rahaa, oikeastaan melkein mitä vaan. Ja tuossakin on mukana sitten pikku tikari luiseen nuppiin kiinnitettynä. Ja näin päästiin sitten itseäkin puolustamaan tiukan paikan tulle. Mutta toki kävelykeppillä on tuosta palvella pelkästään aseenakin. Siinä keskellä näette mainekkaasta ranskalaisesta tehtaasta peräisin olevan kävelykeppi miekan. Toi terä on sitten vähän muualta, eli Espanjan toidosta. Sitten siinä on myös esillä ihan mielenkiintoinen yhtyskohtana tämmöiset niin sanotut box knife veitset. Ei siinä oikealla keskellä ole esillä tämmöinen box knife veitsi. Ja tämän kaltaisella veitsillähän tiettävästi nämä Yhdysvaltojen terroristi-iskun konekaappaukset aikoinaan tehtiin. Tässä box knife veitsessähän on mukana myös sitten sytytin, ei sytkä, ja se helpotti varmaan sitten esimerkiksi salakuljetusta koneeseen. Toki näitä kappaleita ei tietenkään ihan ollut, mutta samankaltaisia.